tehnyt oman porukkansa kanssa. Jouko perää on Volvo BM2654 ja päivän viimeinen kilpailuluokka, eli Farmi 8000 kiloa. Suomen telakoneyhteistyön kumppanina. Ja kuten huomaatte, silloin kun mennään tänne isoon luokkaan kakitoon, näin lähtee sieltä Riikola sitten 8550 kanssa liikkeelle. Ja näin saatiin sieltä sitten se viimeinen potku tuohon vauhtiin. Ja katsotaan nyt sitten. Jontikkohan lähtee ripeästi liikkeelle. Ja Kartokarvola liikkeelle. Valtra T170. Ja näin lähtee Juha Kangassa Valtra T151 liikkeelle. Maalimatkassa 60 metriä ja pitoa vielä löytyy toivottavasti 70 metriä. Näin lähtee Jani Riikola sitten toiseen yritykseensä. Riikolalla on nyt sitten tavoitteena tietysti tuo 100-metrinen, joka on 13 metrin päästä 87.28. Olikohan hänen ensimmäinen sitten tuossa. Sanoi, että Riikolla tuli ainakin voitettua. Ja näin Juha Kangas ja Valtra 50 metriä. Näin lähtee sieltä sitten liikkeelle Jouko Perää Volvo BM2654. Näin lähtee Leo Perää Jondere 770 liikkeelle.
Arto Karvolan Valtra T170. No kolmostia on varma, se täytyy sanoa. Kyllä, Arto Karvola tulee ottamaan ne patikon, mistä puolitan. Näin.